No se on Teuvo taas tässä terve ja tervetuloa taas Ranskaan ja kuten kuvista näkyy niin ja tosta äskeisistä klipeistä niin me ollaan siirrytty huhtikuuhun ja me ollaan vähän tekemässä täällä hommia muille ja niin kuin varmaan joku saattaa kysyä, että onko Teuvo mennyt ostamaan Mersun. No, ei ole Teuvo ostanut vielä Mersua, vaikka kyllähän joka miehellä pitäisi mese olla. Mutta Teuvo on vähän tässä tehnyt niinku hommia muille tai nyt niinku muutama keikka tällä raattorilla muille kylänmiehille ja tuota, semmoista toi talvi meni tossa aika lupsakasti. Otetaan nostetaan koneet ylös ja taitetaan. Tää homma tuli valmiiksi, meillä on vielä toinen. Mut tosiaan talvi meni ihan näppärästi, siinä ei ollut mitään ongelmaa. Että mie vähän niinku leputin aivoja ja sitten, tai hermoja ja sitten syöttelin vähän elukoita ja saatiin ne sitten siitä ihan ihan hyvin kasvamaan ja saatiin muuten lisää lampaita. Meille poikki 10 uutta lammasta tuli. Ja sitten itse asiassa muuten Teuvon pitää käydä näyttämässä teille muuten yksi juttu kohta tuolla tilalla. Vilkastaa samalla muistatteko tää pelto tässä, mikä oli niinku vähän huonossa hapessa, niin tää on nyt vähän tällaista kesantoa, mutta Teuvo ajatteli, että tän vois kuitenkin niittää. Tää pitäisi niittää nyt ihan asap varmaankin. Ja noi muut pellot on kanssa aika hyvässä maistissa on ja tuo lammasaitauskin on siinä mallilla, että sinne voitaisiin periaatteessa noin lampaat laskea tuonne peltoon, kun sillä ei ole mitään merkitystä, kuin että onko ne meillä tuolla aitauksessa vai sitten tuolla lampolassa. Ehkä parempi, kun ne olisi täällä sais vapaana temmeltä enemmän tilaa ja sen semmoista. Ja sitten nämä pellot, mitkä kylvettiin silloin viime syksynä, niin täällähän on ohraa. Täällä on vähän huonot pH-arvot ja typpiarvot, että täällä pitäisi, ainakin typpeä meidän pitäisi siihen vähän livauttaa lisää ja katsotaan noin muutkin tuosta. Tossa oli toi alfapelt, joku on vähän huonosti kylvännyt, mutta ehkä tuo nyt ei. Alhava pelto, mitä se sanoo meille? Pompataan tosta pellon yli. Tää on täällä on vähän rikkakasvia. No aika vähän siellä oli. pH-arvo on aika huono, mutta typpi on hyvä. Ja tää olisi valmista niitettäväksi. Teuvo meinas, että oisko tästä sit kuitenkin tehnyt vaikka rehua. Ja sitten tosta kesantopellosta siitä tehtäisiin ja rehua. Ja sitten ne 2 peltoa, mitkä on siellä joen toisella puolella, niistä tehtäisiin sitten heinää. Ja se semmoista, mutta joo. En oo tehnyt minä mitään sijoituksia en oo tehnyt. Tai mitään ostoja. Täällä on typpi hyvä, pH-arvo on vähän huono, mutta tää on paljon parempi pelto, tää meidän vehnäpelto kuin tuo ohra sitten tuolla. Ja niin. Mitäs minun piti näyttää? Ei kun niitä elukoita niin. Sammutetaan tää rakkine tähän, niin ei oo niin kamala. On muuten mukava ajella tollasella Mersulla. Teuvokin saattaisi ostaa tollasen Mersun, että on näppäränlainen laite. Paitsi että vähän se huutaa niinku tehosta sitten vähän tää on vähän niinku kasvuvaiheessa. Se ei ole vielä kyllä niittovaiheessa. Ja niin.
täällä on täällä on nyt nämä meidän puuvelit ja sitten täällä on meidän lehmät. Tää on kyllä sulassa sovussa täällä ollut koko talve. Ne on tyytyväisiä, niillä on ruokaa ja olkea ja kaikkea ihan mahdottomasti. Lantaa ja lietettäkin on aika paljon. Teuvo pystyisi, mutta eihän Teuvolla ole millään levitellä niitä. En tiedä, pitäisikö lainata tuolta tieriltä sitten. Mut sitten tää, tää on se mikä. Meillä on 27 lammasta. Ja mikä on kaikkein parasta, niin meillä on täällä näitä pieniä lampaita. Meillä on 10 tollasta pikkusta. Ja sitten meillä on Rudolfillakin tämmönen pieni poikanen täällä. Niin kuin näette. Rudolfi on saanut oman pojan tänne. Niin meillä on nyt 2 pässiä. Sitten meillä on 25 lammasta. Niin kyllä poikien kelpaa nyt, kun niillä on nuorta. No, on nuorta. Mikä se nyt on? No, nuoria lampaita. Hitto, Teuvo ei nyt muistakaan. Mutta kuitenkin on aika hyviä. Niin kuin näkyy, niin siitä on tullut jonkun verran villaakin Sitä voisi käydä myymässä. Ja täällä oli sitten muistaakseni oli vielä ne soijapavut oli. Ne pitää katsoa, että milloin niiden myynti on kanssa. Tähän minä nyt en ole mitään niin oikein saanut vielä. Tähän periaatteessa voisi laittaa sen puimurin. Mutta katsotaan nyt. Ei hättäillä mitään. Täällä on vähän sitten lietettä ja lantaa on saatavilla. Maitoakin taitaa muuten olla jonkun verran. Siellä on melkein 7000 litraa maitoa ja 1500 litraa puhvelinmaitoakin. Että nekin pitäisikö, on muuten unohtanut palauttaa tolle tierille ton tiikilin ton olkipuhaltimen, mutta no ehkä. Ei se kyllä sitä ole kaivannut, se pystyy laittamaan sitä olkea, sillä se sekoittiin vaunullakin, mutta joo, että semmoista täällä on tapahtunut. Ei oikeastaan mitään sen kummosempaa muuten. Mutta lähetään tuonne toiselle pellolle ja käydään se vielä niittelemässä. Täällä on tätä meidän rehua on täällä pellolla vielä. Mie en tiedä, että mitä sille tekee. Pitäisikö se käydä myymässä, jos sitä rehua tekee lisää, mutta katsotaan nyt, että miten sitä sitten aletaan edes tekemään. Toisaalta voisi tehdä sinne aumaankin, että se olisi vähän. Tää on kyllä tää liikenne täällä Ranskassa. Tää on niinkin vielä sekoavapäisempää kuin tuolla Suomessa Jokihaarassa ja niin, se on vähän on kyllä liikennesäännöillä, niin on niillä kyllä vähän niinku, tai ei nyt säännöillä, säännöthän on melkein samat, mutta liikennekäyttäytyminen, niin se on täällä Ranskassa vähän semmonen, että näillä patongin purjoilla, että sellainen, niillä on pikkasen kuitenkin semmonen niinku minä meininki, että ei siinä paljon katota, että tuleeko Teuvo Mersulla vai tuleeko se Fentillä, mutta siihen on pakko työntää väliin ja kohta varmaan joku kaheli painelee taas ohi. No niin, just minä sanoin. Sieltä tulee autoa vastaan ja toinen yrittää ohi. Ja sama homma ja noin. Ja sitten me piti mennä muistaakseen kaupalta ohi. Ja sitten kääntyä oikealle, jos sen väärin muista. Niin käydään tekemässä se toinen homma ja sitten ajellaan tuohon kaupalle ja otetaan sitten tuo meidän rakkine sieltä mukaan ja päästään sitten tekemään omia hommiakin ja saada tästä taisi tulla näistä kahdesta joku 10 tonni ehkä. Se ei ollut tää pelto. No, se on muistaakseen tää seuraava. Se on vähän sellainen ohut pitkulainen.
Se on muistaakseni se on tää. Pistetään laitteet auki. Tää on onneksi paljon tasaisempi. Se äskeinen pelto oli vähän hulvattoman mäkinen, niin tää Mersu huuti pikkasen niinku hoosiannaa siinä. Pistetään tuosta linjat kohilleen vielä. Oi. Tää on varmaan kun 3 kertaa nykästää päästä päähän, niin se on siinä, mutta ei. Tää on oikein ratkiriemukasta hommaa. Hommoo. Ja joo. Talvi oli kyllä, se oli pikkasen erikoinen verrattuna miten ne talvet on ollut siellä kotona tuolla Suomen päässä, niin kyllä oli niin rentouttavaa, kun ei tarvinnut kuin pari kertaa päivässä käydä vähän kahtelemassa eläimiä ja sitten itse sai levätä ja syödä ja levätä ja en käynyt niinku oikeastaan juuri missään. Kaupungilla kävin muutamana päivänä viikossa aina pyörähtämässä, täyttämässä ruokavarannot ja mut muuten ei niinku tullut silleen hirveästi liikuttua tuolla. Tierillä kävin muutamana päivänä kahvilla ja oisinko yhtenä vai kahtena kertana niin käynyt syöttämässä sen eläimiä, kun se lähti käymään jossain reissussa. Mutta muuten oltiin kyllä aika pitkälti kotona vähän erakoituneena, niin teki kyllä niin mielelle hyvää. Ja niin. Mutta minä jatkan tämän homman tekemistä nyt tässä ja nähdään myös sitten tuossa kaupalla ja me lähdetään varmaan siihen niittohommiin ja katsotaan jos tehtäisiin semmonen sijoitus, että käytäis virittämässä meidän venttikin. Ja se olisi ehkä ihan näpsäkkä homma, niin voitais ehkä niinku saatais vähän isompaa konettakin perään kiinni, jos semmoista, mutta tää on kello on kuitenkin 9 aamulla ja Teuvo kuitenkin väsyttää jo, mutta se johtuu varmaan siitä, että ei oo näitä hommia tarvinnut paiskia, kun talvena, mutta eiköhän tästä kun ruvetaan tekemään taas sitten kevät hommia, kaiken näköisiä juttuloisia, niin ja luulen, että se siitä kyllä lähtee ihan omineen liikenteeseen. Tääkin vuosi sitten. Otetaan tuohon linjaan toi ja laitteet alas ja sit siitä vaan. Noin ja ei muuta kuin nähdään kaupalla, niin katsotaan paljon saadaan rahulia sitten. Nonni, nyt on ollaan kaupalla ja se on oikein mukavanlainen laite, että jätetään se siihen ja joku muu saa se sitten siitä sitten putsata ja ei kuulu miulle niin sanotusti. Mutta muuten mitä täällä on, niin täällä on nyt tää meidän Fentti ja ja mietin semmoista, että oltais viritetty tää, minä soitin tolle meidän
meidän kauppiaalle, että miten on, jos huollossa käytäis virittämässä ja sä sanot, no tuo vaan, että siinä ei mene kuin hetki, kun lastutetaan mä ajattelin, että se 17 000, jos se laitetaan tuohon, niin se voi olla oikeasti aika hyvä sitten saadaan tehtyä vähän isompia hommia. Ja tuo kauppias sanoi vielä sitä, että nyt kun sä virität sen koneen ja sulla on toi niittokone on tommonen vähän pieni, niin miten on, jos päivitetään se semmonen metriä leveämmäksi? Sano, että suunnilleen samaa hintaa saisit niinku vähän isomman koneen, että on tullut myyntiin just semmonen halpa niittokone, vähän käytetty, sama sin takaleikkuri tai sivuleikkuri, niin Teuvo, että no hitto viekö, että se on suunnilleen sama hintainen kuin tuo, niin sehän on niinku melkein kuin ilmasta. Onko tuo ruostetta vai onko tuo niinku vaan mutaa tuossa niittokoneessa, en tiedä. Mutta minä menen tonne toimistoon tai tuohon korjaamon puolelle ja kysyn, että mitä tuo virittäminen, miten se menee ja katsotaan sitten hetken päästä sitten uudestaan, että miten meille kävi. No niin, nyt on homma selvillä ja Teuvo kävi tuolla vähän tuo sanoi tuo kauppias, se katteli Teuvoa, että Teuvo on pikkasen vissiin väsynyt, niin Teuvo kävi tuolla Yläritsillä tuolla pikkasen vetämässä pienet unet ja nyt pitäisi olla homma valmiina ja traktori on viritettynä ja valmiina pellolla ja saa se on niinku, siinä on nyt 180 hevosvoimaa ja ne laittaa vähän valoja erilaisiksi pikkasen. Ja sitten ne laittoi pienet tummennukset noihin laseihin, mutta ei mitään sen kummempaa. Olisivat voinut muuten pestä tämän koneen vielä samaa hintaa, mutta katsotaanpas hörähtääkö tää meidän kone käyntiin. Jotenkin vähän ehkä tehokkaamman oloiset käyntiäänet. Ja on muuten ehkä paremmat valotkin myös. Mutta joo, ai niin, meidän piti myydä tää niittokone myyäs tää pois vielä. Käydään tossa tuohon ja maalataan se ja korjataan se ja sitten myyä 7300. Et nyt meillä on kuitenkin niinku, se taisi olla halvempi tuo uusi niittokone kuin toi mitä saatiin tosta vanhasta. Minun mielestä se maksoi 6000 jotain. 6300 tai jotain. Mut nyt meillä on 3,9 metrinen takaleikkuri. Ja on kyllä valtavan kokoinen laite. Että mihin Teuvo saa muuten tän mahtumaan? Ei Teuvolla näin korkeata katostakaan varmaan. Mut ajetaan tuonne meidän tilalle ja kokeillaan. Käydään heti kokeilemassa tätä niittokonetta. Tosin lampaatkin pitäis viedä pihalle. Mut, no, kahtota nyt mitä myö ensin laitetaan tai tehdään. Tuolta ei tuu, täältä ei tuu, mistään ei tuu. Teuvo menee tästä nytte. Ja sen verran muuten vielä painettiin talvella hommia silloin alkusyksystä oli vielä, että ne tierin paalit, mitkä oli tuolla joessa, niin Teuvo laittoi ne nyt, en tee näkyyks tästä, mut tuolla ne on vierekkäin, siellä on 2 riviä paalia on nyt
Ja ne pelastettiin sieltä vedestä ja käytiin vielä Tierin kanssa muuten katsomassa, että eihän ne ole kastunut. Ja on sen verran hyvin on Teuvo niitä käärinyt, että ei ollut kastunut yhtään, vaikka ne vedessä olikin lillunnut, mutta en tiedä mitkä pojanklopit niitä sinne oli sitten viskellyt niitä paaleja. Tai eihän niitä kukaan pysty viskelemään, mutta työntänyt sitten koko rullan sinne jontkaan. Että ei ole täällä Teuvon tiluksilla käynyt, mutta tuolla neliskanttinen se hito huonosti pyörii tuonne jokeen. Siinä mielessä on hyvä, että on neliskanttisia paalia. Mutta joo, otetaan tai oikeastaan me voitais kyllä viiä ne lampaat tuonne ulkoaitaukseen ensin ja sit lähettäis vasta niittohommiin. Niin katsotaan että ai hitto viekö siihen roskiksi, ei kun tuo kottikärryihin piti pamautella heti uusi niittokone. Elää nyt siihen kaatua. Mihin Teuvo laittaa sinut? Teuvo laittaa sinut tonne aumaan. Noin. Ja sitten käydään hakemassa se eläinkärry ja eiköhän me viiä lampaat sitten tuonne peltoon. Otetaan toi etupaino, kun no emme sitä kyllä tarvita. Ei toi niin painava kärry ole. Oi. Otetaan tuosta ja sitten peruutellaan tuonne lammasaitauksen viereen. Missä se oli se rikkeri tänne eläinaitauksen? Ei Teuvo kyllä taas löyä sitä. Mun mielestä se oli tässä. No niin joo, siinähän se on. Otetaan 25 lammasta ja pari pässiä. Niin iä noi isot ensin sinne, niin ei sitten tuu niinku 10 sinne menee. Ne viiään ensimmäisenä peltoon ja sitten haetaan sitä mukaan loput, kun ehditään. Katsotaan, päästäänkö me tältä pihasta miten pois. Onneksi Teuvo on kehittynyt tässä ajotaidoissa, niin just kun sanoin, niin siihen se vetää Teuvo sitten siihen portin pieleen päin. Mut joo. Siellä on lampaat työntelee päitä jo niin innoissaan on lähdössä pellolle lampaat, että ei malta niinku pysyä kyyssäkään. Tää kuonua Kyllä muuten vetää keposeen nyt tääkin kärry. Otetaan tuohon seis ja sitten peruutetaan varovasti tuohon noin ja sit siitä siirrä varmille pellolle siirretään 10 lammasta ja joo, mut mie hain noin loput lampaat tuolta ja
Katellaan sitten, kun ollaan saatu se hoidettua, että onko niillä sitten ruokaa. Ruokaahan niillä on tuossa yllin kyllin, mutta onko niillä vettä, se on ihan toinen juttu. Sitten jos niillä ei oo, niin sitten lainataan vaan tieriltä vesikärryä ja se on sitten niinku sillä selvää. Mutta joo, mie jatkan lampaiden kuskausta ja nähdään sit ihan hetken kuluttua. Niin. Nyt on kaikki 27 lammasta täällä ulkona ja niityssä on niille ruokaa ja vettäkin on, niin ne pärjää täällä kyllä sitten koko kesän ja toivottavasti nyt jonkun verran sitten, kyllä sieltä saattaa tulla lisää noita pieniä karitsojakin, mutta täällähän tulee kavereita melkein syliin asti. Juomaan tullovat ja nää näyttää oikein hyvinvoivilta lampailta. Teuvo on kyllä hyvä hoitamaan lampaita. Ei oo Teuvo paljon lampailla leikkinyt, mutta joo. Mut mennään nyt ja otetaan ne niittokoneet ja kokeillaan vähän, että miten se uudet koneet laulaa. Se on varmaan ihan tän jakson sitten viimeisiä hommia, mitä keksitään. Ja tosiaan meillä oli 40, mitä meillä oli? 41 tonniks meillä oli rahaa ja nyt meillä on 31 tonnia, eli 10 tonni niinku mennyt näihin investointeihin ja ei ollenkaan huono. Tosi saatiinhan myös sit se, mitä siitä saatiin 8-9 tonnia niistä keikoista sitten mitkä oli niitä kitkemishommia tai niitä harahommia, mut joo. Pistetään tää kärry taas tonne puun alle ja tästä on vuokraa maksettu nyt, mutta se on ihan mitään tätä rahasummaa. Et se on pistetään välillä tälle puolelle. Noin. Se joutaa oleen siinä. Teuvo vois melkein periaatteessa vaikka ostaa tommosen eläinten kuljetuskärry. Sitten vois ruveta kuljettelemaan muidenkin eläimiä sitten niinku pellolta navetoihin ja pelloilta lampoloihin ja sun muihin loihin. Mut joo, otetaan niittokoneet ja kokeillaan niitä ja sitten nähdään vähän, että onko tää tehokkaampi tää traktori nyt, kun on pikkasen poforia enemmän. Otetaan ensin tuo etuleikkuri tuolta pihan perältä. Voitais ehkä leikata toi kesantopelto ensimmäisenä. Se vois ollakin. Sit se sais niinku hyvin kasvaa siitä nyt meni joku roska Teuvon silmään. Ei tästä tuu yhtikäs mitään. No, ehkä se sieltä lähtee. Joo. On tää vähän sekametelisoppa nyt, kun tosin niinhän se oli viimeksi. Onpa muuten hemmetin hienoa onko nää kirsikkapuita? Näyttää ihan siltä. Niin joo. Ei vielä. Joo. Nyt lasketaan takaleikkuri. Etuleikkuri. Ja pistetään etuleikkuri päälle.
Lähtikö se edes päälle? Lähtihän se. Mie jo ajattelin, että eikö se meinaa lähteä millään. Se on hitaasti lämpeävä, niinku tuo Jallukin oli Teuvolle. Ja noin. Nyt voidaan kokeilla, miten Fentti jaksaa nyt vetää tämmöstä. Tämä ai että menee mukavasti. Kyllä se 50 heppaa tekee aika höpöä niin sanotusti. Ei niinku mitään hätää tällä koneella. Kyllä on soiva peli. Noin. Joo. Kyllä nyt kelpaa. Nyt on traktorissa voimaa ja Teuvo vähän kahteli sitä silloin siellä kaupan pihalla, kun oli se. Siellä on vieläkin vissiin se 600 se siinä on pikkasen, siinä on varmaan 30 hevosvoimaa enemmän kuin tässä, mutta ei se varmaan kyllä näkyisi mitenkään tässä työnjäljessä enää. Ja sitten toinen mikä tässä on, niin on kyllä hyvä vetää, kun on toi leikkuuleveys on niin paljon kovempi, että nyt mennään kuitenkin jo 6 metrissä. Melkein, no 6,5 metriä ja vanhassa oli silloin ei ollut edes 5 metriä tainnut olla. No ehkä just 5 metriä, mutta niinku kyllä nyt pystyy niittämään paljon nopeammalla tahilla nämä pellot kyllä. Mut joo. Mä ajattelin että tää voisi olla tämmönen vähän niinku tämmönen jakso ja ensi jaksossa sitten varmaan ehkä tehdään näille ruohoille jotain ja sen semmoista, mutta kiva kun kävit taas kahtomassa ja nähdään taas sitten seuraavissa videoissa ja muista ottaa minun kanavatilaukseen tai jos et oo tilannut, niin tilaa. Tai jos et oo tilannut, etkä halua tilata, niin tilaa silti. Ja sitten tilaa muidenkin kanavia. Siellä on paljon suomalaisia varmitupettajia, sellaisia vähän pienempiä. Niitä kannattaa tukea, niitä pieniä, meitä pieniä. Se on jotenkin paljon siistimpää kuin olla semmonen iso. Se on kiva olla tällainen pieni, mutta joo. Mut nähdään taas seuraavassa jaksossa ja se on ei muuta kuin että se on morjes. PlayStation